kaikki! Mä oon nyt täällä menoilla vieläkin ja mullahan ei oo tietää maskotinkola eikä itse asiassa mitään muuta petsejä kuin tää. Joten juu. Mä oon niin innoissani tästä videosta, koska tää on niin kiva kuvata pitkästä aikaa joku video, joten juu. Mennään avaamaan. Keppukakiostukset pois. Ja juu. Tämä sirkushan oli niin kuin 5 €. Ja tää on ihan sikasöpö ja juu. Ostin tämän, koska no, tää on niin kuin 5 € joka halpa. Niin sit tää on tämmönen lintujuttu. Tää on vaan niin söpö. Sitten voitaisko avata ne petsit. Ja mä ostin yhden paketin kaupasta, mutta mä avaan se vasta lopussa. Se on 2 pussia ja mä ajattelin avata ensin sitä pikkupetsipussin. Siis ensimmäisenä tämä rapu. En tykkää hänestä hirveän paljon, mutta juu. Sitten tällainen pikkupetsikoiru. Tää on ihan söpö. Sitten mun lemppari, eli tää lisko. Ja mä en oo ikinä ehkä nähnyt tätä petsiä missään. Sitten mennään siihen toisen pussiin, jossa on vain 1 petsi. Tämä pussi on tosiaan tässä. Pois sieltä! Ja se petsi on tosiaan tässä. Tällainen koira. Ja no, mä en tykkää oikein näistä sen viikoista tossa naamassa, mutta on tää ihan söpö. Sitten se paketti Ibi. Tässä se on. Mä oon nyt tässä kameran ulkopuolella. Tai siis mullahan niin kuin on nämä 2. Multa puuttuu noin. Siellä kaupassa oli toi, mutta ei tota. Kaikki, jotka kerää näitä, niin teidän pitää katsoa tänne jutun taakse, koska täällä on nämä kortit. Okei, eli tässä on tää korttihomma. Ja tää kortti tässä, mutta mä en nyt näytä tätä takausta, koska se on joku QR-koodi johonkin Roblox-peliin ehkä, en muista. Tässä ne 2 petsiä on. Ensimmäinen tavara on tää Watermeloni. Se oli nyt tullaan tosi iso meteli, mutta en mä nyt voi näyttää tätä hyvin, koska tänään kameroihin toimii. Sitten tää pizza. Siis tää on ihan sikasöpö tää kori. Tänne voi laittaa vaikka nää tavarat. Sitten päästään näihin petseihin. Ensimmäisenä tämä ihana leppäkelttu. Ja siis tän muotoisia petsejä mullahan ei ole. Tää on tosi kiva, että tämmösiä on tullut myyntiin. Ai! Ja tää on vaan tosi söpö. Ja sitten hän. Ja sitten. Ihana! Siis mä rakastan tätä petsiä. Tää on niin söpö ja siis ihan oikeesti. Tää on niin ihanaa. Mä en tiedä onko tämmöisiä petsejä ollut nyt. Niin kun silloin kun oli vanhat petsit myynnissä. Niin. Tää on vaan niin ihana. Tää on mun ensimmäinen tämänmallinen petsi. Ja mä rakastan tätä petsiä yli kaiken. Niin söpö. Siis ihan oikeesti. Mun mielestä oli tosi söpöjä löytöjä. Ja moikka! Nähdään seuraavassa videossa. En tiedä milloin, mutta pian, koska no joo, te näette sitten. Moikka!